Rakentamaan ihan rauhassa. Vaan rakentamaan. Käsi kopaa sieltä täällä vähän vamokaa. Rakenna vaan. Oi siitä niin. Kiinni vaan. Jalka kiinni Mauri. Jalka kiinni. Jalasta kiinni. Ylös. Omaa jalkaa kiinni sieltä. Toiseen. Tule. Vedä. Tule. Hyvä. Tule. Ei ole äänekkää. Tule. Hyvä. Me ohi siitä. Antti, nyt vasennetta siellä on. Vedä se jalka alas, me ohi. Noin, hyvä. Laini vaan. Antti, minuutti mennyt. Hyvä, nyt on tarkkana sen. Jäällä oli purkki. Päällimmäinen. Stop! Antti, sijoit paremmin siinä. Vai! Tarkkana siltaa. Tee vaan töitä. Vaan se olkapäin. Tee vaan töitä. Älä anna sitä käsiä. Se rupee sinne sun vasempaan käteen rakentamaan. Hyvä, sit vaan toinen jalka. Toinen jalka. Aivan vaan toinen. Ei oo mitään hätää. Ei oo mitään. Ei, se väsyttää vaan itsensä pois. Ei oo mitään hätää. Ihan kuristaa vaan hakoille. Paina olkapäätä alle. Lilli oikein tekee painaa. Paina vaan olkapäätä alle. Mikään paikka. No niin! Kakkonen on mennyt jo. Juu, onko sitä vielä? Ei vaan töitä, siinä vaan jalka läpi vaan. Jalka läpi vaan. Jalka suoraksi kannet pystyy. Antti, nyt asennetta siihen hommaan. Asetella. 3 minuuttia jäljellä. 30 sekuntia. Päästä ohi. Et päästä ohi. Hyvä. Nouse ylös. Hyvä. Ja sitten taas 20 sekuntia. ihan samaa. Pystyssä jotain maksaa. No niin. Tää on lappu. Kumpikaan ei lyö! No niin. Täällä lyömään vaan. Ei oo enää paljon. Täällä lyömään vaan. Jalka kiinni! Antti, vie maahan se! Antti, vie maahan! Etujalka takakäsi. Juuri noin. Tule jalat mehui. Lähde hakee taas. Käet sinne alavatsalle. Nyt täällä lähden hätäinen. Nyt rauhassa vaan. Käet sinne alavatsalle ja lähde nousee pystyyn. Duunia vaan. Älä anna nyt. Toinen jalka taakse. Alas viipi. Etukautta se jalka pois sieltä. Eteenpäin ja vestä. Väsytä itseesi. Ei se kaadu siinä, kun sun jalat on siellä jumissa. Niin... Antti! Länttää uudestaan vielä! Jalat on kiinni siellä köysissä. No nyt voit ruveta puhumaan. Minuutti mennyt. Jalka pois siitä. Joo niin, hyvä. Sitten rupeat kaivamaan vaan. Käet taas sinne alavatsalle. Antti, puolet jäljellä. Puolet meillä ei saa tehdä mitään. Puolet meillä. Se vaan makaa siinä. Mukota siinä. Lipää vaan päällä. Tuo on aktiivinen nyt. Action! Juuri noin. Antti! Ja nuri vaan. Juuri noin. Ja heti sit taas pelaamaan siitä käsiä. Eli anna niitä käsiä suorat sinne. Älä vaan.
Tönssi jalka pois siitä ja me ohi. Tönssi jalka pois siitä ja me ohi. Olkapää paine. Painat oikein olkapää sinne naamaa. Antti, 30 sekuntia jäljellä, 30 sekuntia jäljellä. Me ohi, ota pisteet sit, me ohi. Ei näyttää mitään, niin näkee tosta nuo laput. Antti. Yksenä. Kädet ylhäällä. Kädet millä lyönneillä pitää. Me selkää. Vie. Ja puretaan taas sitten vaan. Memo ohi. Paina se polvilattia. Ei noin, taputetaan. Antti oikeelle. Väsyttää. Taas väsyttää itseään. Kuristaa! Antti voimaa! Paina se lantio alas. Tollaset toimii. No niin, läppä kentin käsiin sieltä. Et päästä ohi. Hyvä Antti, siellä jaksat! Ja vaan selkä suoraksi ja lähde ohittamaan. Tekepä töitä vasten. Teepä töitä sen ohittamisen. Hyvä Antti! Teepä töitä sen ohittamisen kanssa. Hyppää seisomaan. Läppä seisomaan! Selkää suoraksi, hyvä ryhti. Minuutti mennyt, Antti! Minuutti mennyt! Selkää suoraksi. Selkä suoraksi vaan. Teepä ohittamaan. Oikein on. Vie sen kostra alhaan. Älä päästä seisomaan! Nyt ohimaan. Mene. Hyvä Antti! Pääse ylös. Ota ylös siitä. Se väsyy. Antti paitsi! Elä mene scrollaa. Elä mene. Viippa se jalkasit alta pois. Noin! Nyt Lauri sitten jalka läpi. Antti sijoittaa! Vähän reilu minuutti on jäljellä, vähän reilu minuutti! Yli puolella. Nyt asenteella loppuun tää homma! Antti sijoittaa! Siinä! Nyt se jalka läpi. Nyt jalka läpi. Älä päästä sitä ohi. Et päästä sitä ohi siitä niin! Et päästä. Antti! Nyt oot sillä asemalla sen underhookin! Paina sillä olkapäällä siihen naamaan. Hyvä. Paina olkapäällä siihen. Läpi vaan. Läpi vaan. Töitä vaan. Paina siihen olkapäällä. Töitä vaan nyt. Paljon töitä. Nyt on viimeinen erä menossa. Selkää! Voit ruuhia voimalla. 40 sekuntia, Antti! 40 sekuntia! Nouse ylös sitten ja lähde lyömään loppuun. Alle minuutti jäljellä! Nouse ylös ja lähde lyömään. Puoli minuuttia on jäljellä! Puoli minuuttia! Pystyssä Kaikki voimat peliin! Ei oo paljon enää oli! Varo sitä kättä! Elä vaan päästä. Antti se jaksaa! 15 sekuntia! 15 sekuntia! Antti kaikki peliin! Kaarti kiinni nyt siitä niin! 15 sekuntia! Antti! Stop! Hyvä. Nyt lyömään. Lauri, nyt lyömään. Antti 10 Antti sekuntia! voimaa! Nyt lyö. Tarkkana. Ja lähtee menee matkoon. Kaiva vaan. Rupea tekee töitä nyt. Hae! Hae! Vie sillä vaan! Hae! Hae!